Koska Vartkaaksi en ole tehnyt, mitään! En ole tehnyt mitään vielä! Moro! Mikä vittu! Researchers used high-speed cameras to study frog muscles, and the slowed-down video helped reveal secrets of the frog's jumping abilities. The researchers from Brown University studied the video frame by frame. The videos you're seeing were shot at 500 frames per second. Koska Vartkaaksi en oo tehnyt, en oo tehnyt mitään väärää.